No niin, ja nyt olisi testissä tällaista kuin Red Devil Energy Drink. The taste of energy. Maistellaan. Joo. Kyllä tää ihan hyvää on. Ei tässä oikein mitään oo moitittavaa. Kyllä se 4/5 on tälle. Ja tästä vielä testan tällaisia Pringles Hot Spice XXL Pack. Oho. Tällaisia. Maistas vähän lisää. Tällaisia hyviä tuotteita nää on. Mutta ei nää kyllä kovin tulisia. Pitää tosi monta syödä, että rupee tulisuus näis maistumaan. Näillekin 4/5. Joo.